Ollaanpa rukouksen hengessä, että Herra voisi meitä oikein siunata tänään väkevästi Jeesuksen nimessä, koska hän on täällä. Hän haluaa myös ilmestyä. Se on varma asia, että hän haluaa ilmestyä. Kiitos Herra. On etsinyt Herran kasvoja ja rukoillut ja miettinyt, että mikä on se sanoi, jonka Jumalan henki haluaa välittää minunkin kautta tässä hetkessä. Ja sen sanoman, minkä sain sydämelle tuon, sen hyvin sopii tuon Markon puheen jatkoksi tää, eli se mitä Jumalan pyhä henki on minulle laskenut tähän hetkeen. Ja Herra tulee tänään ilmestymään. Hän tulee parantamaan meitä täällä. Eli alat ihan ottaa vaan vastaan, kiitos Jeesus, koska hän tulee koskettaa sinua. Mutta lähdetäänpä liikkeelle semmoisella ajatuksella, mikä Matteuksen evankeliumissa on 12 luku ja 33. jae. Tämä on nimittäin ensimmäinen kerta, kun me ollaan täällä Floridassa. Me ei ole koskaan täällä ennen ollut, me ollaan eri puolilla maailmaa paljon kierretty. Täällä eka kertaa. Niin minä olen ajatellut, että mä pidän oikein pitkän puheen. Että siinä mielessä meillä ei ole kiire mihinkään. Meillä on toinen kokous 3:00. Niin otat ihan hyvä asennon siellä ja auta armiassa, jos joku lähtee kesken pois. Mä juoksen perään. Joo, jos nukahtaa, siitä menee tuplamaksu. Eli täällä sanotaan Raamatussa näin, Matteus 12:33, tehkää puu hyväksi, niin sen hedelmästäkin tulee hyvä. Tai tehkää puu huonoksi, niin sen hedelmästäkin tulee huono. Hedelmästä puu tunnetaan. Hyvä ihminen tuo hyvyytensä varastosta esiin hyvää. Ja paha ihminen tuo pahuutensa varastosta esiin pahaa. Tässä on hyvin semmoinen mielenkiintoinen ajatus, mitä Jeesus puhuu ja opettaa meille, kun me ajatellaan tätä tilannetta, mikä tänä päivänä maailmassa vallitsee. Siis yhteiskunta, sehän on turmeltunut synnyttänyt. Sieltähän ei juuri hyvyyttä löydy, vaan se on turmeltunut ja se on mätä. Ja ainut, mikä estää siis todellisen, täydellisen turmelluksen, on Jumalan seurakunta. Jumalan seurakunta, kun on tänä päivänä vielä olemassa, se estää sen, ettei se täydellinen pahuus pääse valtaan. Mutta pian tapahtuu ylösotto. Tänä aamuna näin semmoisen näyn, kun olin Herran kasvojen edessä. 1-2 pyhä henki sanoi, nyt on kiire. Ja mä katselin, kun sieltä tuli hevosella ratsasta ja hyvin nopeasti tuli siihen ja sanoi, nyt on kiire. Nyt on kiire. Evankeliumilla on kiire. Jeesus tulee noutamaan omasta ylös. Me eletään niitä hetkiä, jolloin vapahtaja tulee. Ja sen takia meillä on kiire. Tämä maailmahan, sehän uinuu. Sehän nukkuu. Monet on täysin tietämättömänä tästä tilanteesta, mikä kohtaa ihmiskuntaa. He uinuvat ja jatkavat synnissä elämistä. Ja nyt me, jotka ollaan uudesti syntyneitä, pitäisi pyhittää sydämemme ja valmistautua Herran ylösottoon varten, sillä tuo hetki on lähellä. Ettei kukaan meistä jäisi tänne taipaneelle. Se, että kun hetki on lähellä, myöskin osoittaa sen, että meillä täytyy olla todellinen suola siellä sydämessä, elämässä, niin kuin Luukkaan evankeliumissa Luukassa puhuu tästä asiasta, sen 14. luku, 34. jae eteenpäin, 2 jaetta Raamattu sanoo näin. Suola on hyvä, mutta jos suolakin käy mauttomaksi. Me ollaan nähty se varsinkin Suomessa, tämän maan tilannetta ei sillä lailla tiedä. No tiedähän mä, kun mä katselen Obamaa, niin tiedän, että kuralla tämä menee. Siitähän ei pääse yli ei ympäri. Mutta Suomessa esimerkiksi on se tilanne, niin kuin tiedätte, Fispat etuun nenässä on vetämässä Suomeen täysin uralle. Hengellinen elämä on tyystin pilaantunut. Ja
uudesti syntyneet ei ymmärrä, vaan menevät siihen mukaan siihen riettauteen ja eivät enää vastusta sitä. Meidän pitäisi aikanaan Jeltsin nousi barrikadeille vastustamaan tätä tilannetta, että tämä mädännäisyys ei saisi jatkaa tuhoaan, ei ainakaan seurakunnan keskellä. Koska seurakunta on, sanotaan Raamattu sanoo, se on tukipilari. Se on pyhyyden tukipilari, joka pitää vielä niitä Jumalan rakennuksia pystyssä, jossa ihmissielu voi pelastua, voi kohdata elävän Kristuksen, halleluja. Mutta jos me käydään mauttomaksi, ajatelkaa, jos uskovainen ihminen menettää tämän suolan. Raamattu sanoo, mutta jos suola käy mauttomaksi, millä se saadaan suolaiseksi? Mikä on se keino, konsti, ajatus, mielipide, millä suola saadaan uudelleen suolaiseksi niin, että siihen tulee Jumalan siunaus mukaan, kiitos Herralle. Raamattu sanoo, se ei kelpaa maahan, eikä se kelpaa lantatunkioon. Aika hankala on tilanne sellaisella ihmisellä, joka menettää suolassa. Raamattu sanoo siellä, että jos ihminen on haalea, jospa olisi kylmä tai kuuma, mutta kun on haalea. Jeesus sanoo, hän on oksentava ulos suustaan, semmoisen ihmisen. Eli haaleen uskovan ominaisuus on kaikkein pahin ominaisuus, minkä Raamattu tuo esille, jos ihminen on haalea. Eli suoko Herra, ettei kukaan meistä olisi kylmä, vaan olisi tulikuumia. Onko saunan kivi kuuma? Jeesuksen nimessä kuuma. Kiitos Herralle, halleluja. Eli Raamatun mukaan se heitetään pois. Ja jolloin korva se kuulkoon, sanoo Raamatun sana. Nyt kun ajatellaan, millä me aloitettiin tulla hyväksi. Tässä on hieno ajatus, mikä ainakin minua siunaa hyvin voimakkaaksi. Tulla hyväksi. Ja nyt, jos ajatellaan, että me halutaan todella tulla hyväksi, siellä ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin vaellus Herrassa ja hengessä. Koska yhteys siihen, mikä on hyvää, vaikuttaa hyvyyttä. Eli yhteys Kristukseen, kun on kunnossa, se vaikuttaa hyvyyttä meidän sydämessä. Koska hän on hyvä. Ihminen ei ole koskaan hyvä. Jeesus on hyvä. Ja jos meillä on yhteys kunnossa Jeesukseen, se vaikuttaa hyvyyttä meidän sydämissä. Se näkyy käytännön tasolla sitten. Se näkyy arkielämän keskellä. Vaikka meillä on, niin kuin ajatellaan meitä uskovia, niin kyllä me ollaan kova joukko tappelemaan. Sen me osaamme. Jos me yhtä hyvin osattaisiin rukoilla kuin tapella, mihinkä tämä maailma joutuisi? Että siinä me ollaan mestareita. Että kaikki ne semmoinen niin turhanpäiväiset riidat, tappelut lähtisi ulos meidän sydämistä. Ja oltaisiin hyvää sydämisiä, rakastettaisiin toinen toisia, koska uskovat ovat veljiä keskenään ja sillä selvä, eikä meillä anneta oikeutta vihata ketään. Mä muistan, tai siis lapsuuteen mennäkseni meitä on 5 veljestä, 2 sisarta, niin meillä oli sillä lailla, vaikka kotona tapeltiin, kun Turjan lappalaiset välillä. Niin autapa armiasessa koulussa joku kävi meidän veljiinkin. Niin silloin me puolustettiin toinen toistamme, vaikka kotona sitten nojakoitiin ja näin poispäin. Mutta me saatiin olla, meistä ei kukaan ollut koulukiusattu, kun ei kukaan uskaltanut meitä kiusata, kun meitä oli 5 veljestä. Että jos joltakin mekin on säästetty, kiitos Herralle, halleluja. Eli se, että saadaksemme sen siunauksen, että voitaisiin vaikuttaa hyvyyttä omassa elämässä. Se avaa ihmisten sydämiä myös Kristuksen tuntemiseen. Se tuo ihmisiä Jeesuksen luo, kiitos Herralle, ja siihen me tarvitaan Pyhän Hengen kaste. Voimakas kaste, joka ei ole yksi ainutkertainen kokemus, vaan Raamattu sanoo, että se on päivittäin. Pitäisi hetkittäin, päivittäin oppia täyttymään hengellä, koska sieltä tulee pyhyyttä ja puhtautta meidän elämään. Kiitos Herralle. Ja Pyhän Hengen kasteen tarkoitus on, että se tuottaa elämää jokaisen uskovan elämässä.
jatkuvasti, kun Raamattu sanoo vanhuuteen asti, vielä vanhanakin he tuottavat hedelmää. Eli kukaan ei voi olla hedelmää tuottamaton. Vaikka kulkisi rullaattorilla tai sitten ei kulkisi millään, Raamattu sanoo, vanhuudessaankin he tuottavat hedelmää. Kiitos Herralle. Hengen hedelmää, hengen virtausta. Kiitos Herralle. Aili, mikä se on se vanha Aili, joka kuoli hiljaa. Aili, kuin hiljaa. Ajatelkaa, hän makas vuosikausia siellä Tampereella vanhainkodissa. Ei hän pystynyt enää pitämään kokouksia. Täysin vuoteeseen oli sidottu loppuun asti. Siellä oli valtavia jonoja ihmisiä, jotka menivät hiljan vuoteen luo pyytämään, että tuo 104-vuotias, kun hän oli vielä rukoilisi ja siunaisi heitä. Hän tuotti hedelmää loppuun asti. Kiitos Herralle, vaikka oli sidottu vuoteen. Eli se ei ole meidän olosuhteista kiinni tämä siunaus, kun Jeesus alkaa siunata. Me voidaan tuottaa hedelmää siellä, missä me Jeesuksen kanssa ollaan. Kiitos Herralle, halleluja. Kun ajatellaan, miten jumalallisen elämän ensimmäinen osuushan tulee ihmiseen silloin, kun ihminen on uudesti syntynyt ylhäältä. Silloin on saatu jo henkikokemus siellä sydämessä, joka tuo sen pelastuksen. Ja sen vaikutus on hyvin voimakas. Syntielämä loppuu. Ihminen, kun on uudesti syntynyt, hän saa uuden hengen, uuden sydämen, uuden ajatusmaailman, uuden siunauksen sydämen. Mutta sen jälkeen tulee ylitse vuotava elämä, eli pyhällä hengellä täyttyminen. Ja kun ihminen täyttyy pyhällä hengellä, tulee ylitse vuotava elämä, jossa on todellinen siunaus. Ja se poistaa sitten taas tieltä sen soihdut sammuu kaikki väki nukkuu. Eli se nukkumistilanne loppuu, kun ylitse vuotava elämä alkaa täyttämään meitä. Kiitos Herralle, halleluja. Ja se saadaan pyhän hengen kasteen kautta, halleluja. Ja nyt tämä ylitsevuotava elämä täyttää ihmisen sisäiset tarpeet. Kaikki tarpeet, mitä sinulla tänäkin päivänä on, ylitsevuotava, pyhän hengen siunaama elämä täyttää niitä tarpeita. Se vastaa siihen, se on vastaus tyhjyyteen. Se on vastaus uskovien kurjuuteen, sisäisen maailman kurjuuteen, on pyhällä hengellä täyttyminen, ylitsevuotava elämä. Kiitos Herralle, halleluja. Ja se on myöskin täyttää ihmisen hengellisen luonnon, hengelliset tarpeet, mutta se täyttää ihmisen inhimilliset, ruumiilliset ja fyysiset tarpeet. Kiitos Herralle. Tämä henki kun liikkuu, se henki parantaa. Se parantaa kerta kaikkiaan, kun Jeesus ilmestyy, sinä ihminen paranee ja se on niin totta kuin olla voi. Ja voin sen todistaa, 2 viikkoa sitten tultiin Indonesiasta. Jumalan henki kohtas monia ihmisiä ja sieluja pelastui siellä, kiitos Herralle. Muslimia tuli uskoon Jeesuksen nimessä, halleluja. Ja kun Herra koskettaa ihmistä, siinä kun tapahtuu silloin väkeviä tekoja, kiitos Herralle. Että mun täytyy ihan rehellisesti sanoa, minäkin olen kiertänyt ympäri maailmaa, mutta missään en ole nähnyt semmoista herätystä kuin suomalaisten keskuudessa, eli kerta kaikkiaan miten ei liikahda lehtikään. Se on ihan tosi muuten suomalainen herätys, on kun panava kokoelmaan sen saunaan. Siinä ei tapahdu yhtään mitään, eli kyllä täytyy sanoa, että jos jostakin tämä kertoo, että mikä meissä on pielessä, minkä takia meidän pitää olla sen epäilevän tuomaa jälkikasvu, jälkipolvi. Että aina sitten, jos jossakin vähän liikattaa, niin kyllä vastustan kaikkea, mikä liikkuu. Silloin ne lähtee PPK-paikalle. Vastustan periaatteessa, vastustan. Niin kuin yhdellä paikkakunnalla eräs vanhemmiston veli tuli käymään meillä kerran kotona. Ei muuten käynyt tuolla sen jälkeen, mutta niin tuli käymään. Ja alkoi mulle sitten kysymään siitä, että mitähän meidän pitäisi tehdä tuo meidän saarnaajan kanssa. No mä kysyin, no mikähän sillä saarnaajassa on vika? No se jalka.
Mikä siinä jalassa nyt on? No kun se tekee näin, kun soittaa kitaraa. Ja se yksi vanhemmiston veli ärsyytyi siihen jalkaan, kun se jalka niin se sai kerta kaikkiaan koko seurakunnan taakseen. Ja ne rupesi sitten poikotoimaan tätä säältä ja sen tähden kun mies soitti kitaraa eläytyi ja jalka teki tavallaan. Minun vastusti sitä jalkaa. Mä sanoin tälle, että hei, lähdetään kuule kauppaan. Mä ostan sulle tanssikengät ja opetan sinutkin tanssimaan. Se riitti, ei ole sen jälkeen näkynyt. Siis, että tää on joskus näin tämmöistä pikkusten nilkkien hommaa suoraan sanottuna tämä homma, kun meidän pitäisi olla suurten linjojen ihmisiä. Mulla ajattelin, mitä me ollaan kuningaskunnan jäseniä. Meidän Herramme on Kristus. Ei meidän kutsuttu tänne näpertelee ja kyttäämään toinen toisen. Me ollaan vapaita pyhässä hengessä Jeesuksen nimessä. Halleluja. Ja me mennään sinne, mihin me halutaan ja syödään mitä halutaan. Paitsi ei tietenkään verimakkara. Mutta kaikki muu, mistä Raamattu luvan antaa, Jeesuksen nimessä, kiitos Herralle. Eli Jeesus kun tulee, rupeille tapahtuu ihmeellisiä asioita Jeesuksen nimessä. Ihan niin kuin Jeesuksen aikana. Me katsotaan Jeesuksen aikaa. Me jokainen tarvitaan niin semmoisia mielikuvia, johtotähtiä tähän elämään. Ja nyt kun katsotaan, kun Jeesus eli täällä maan päällä, niin ajatelkaa, miten monet epätoivoiset, sairaat, sokeat, kuurot, miten ne näkivät, millä tavalla he näkivät Jeesuksen. He näkivät Jeesuksessa kuule suuren parantajan, joka ymmärsi, mikä meidän tilanne on. Jeesus ymmärsi sairaita ihmisiä, vaikeuksissa olevia ihmisiä Jeesuksen nimessä ja kuule, hän toi siunauksen heidän elämään. Ajattelen, minkälaista toivoa Jeesus vuodatti heidän elämäänsä ja minkälaisen valon hän toi heidän elämään ja miten hän ruokki nälkäisiä, miten hän paransi nuo sairaan. Kiitos Herralle. Ja se oli yksi syy siihen, minkä takia ihmiset halusivat olla Jeesuksen seurassa. Siis se oli syy, mikä veti ihmisiä kuule, niin kuin hunaja vetää kuule puoleensa mehiläisiä. Se oli yksi syy siihen, että ihmiset halusivat olla Jeesuksen seurassa. Niin eikö tämä ole juuri sitä? Meillä on tänään, Marko sanoi hyvin tuossa, että kun Jeesus lähetti toisen samanlaisen puolustajan, pyhän hengen olemaan meidän kanssa. Nyt tämä pyhä henki on täällä, niin ajatelkaa, eikö kaikkien uskovien pitäisi olla yksi, että voi että kun saisi suuremman siunauksen, suuremman kaipauksen, suuremman janon, voi että kun oppisin tuntee enemmän sua Jeesus, halleluja. Mutta ei. Se on vaan, se on semmoinen lässähtänyt pannukakku tämä elämä. Kerta kaikkiaan monta kertaa, mutta kuitenkin suurin syy ihmisten halukkuuteen olla Jeesuksen seurassa oli se, että kun he näkivät hänessä auttajia. Kyllähän me nähdään Suomessakin se tilanne, kun ajatellaan 70-luvun loppupuolta, niin kuin niillä on ylipainiutta. Jumala kohtasi miestä, kiitos Herralle, ja otti hänet käyttöönsä. Koko Suomihan oli haltioissa. Ajattelin Helsingin, mäkin asuttiin silloin Helsingissä, niin Helsingistä asti bussilasteittain jumalattomat ihmiset lähti Niilon kokoukseen parantumaan. Monet todistaa tänä päivänä eri puolilla Suomea. Minä tulin Niilon kokouksessa uskoon, minä lähdin parantumaan. Hei, ja apu tuli. Siis huomaatteko, miten meiltä puuttuu nämä ulottuvuudet tänä päivänä? Yksi syy siihen on, että meillä on ollut niin hyviä Suomessa saarnaajia, jotka on onnistuneet saarnaamaan ja opettamaan kansan niin, että kaikki ihmeet ja merkit on otettu pois meiltä. Ainut merkit, mitä meillä on, niin on parkkipaikalla liikennemerkit. Ne meillä on, mutta meillä ei ole seuraavana sisällä mitään. Meillä on vain tyhjyys ja semmoinen niin kuin vähän ollaan kuin kultaposukerhon jäseniä suoraan sanottuna. Kerta kaikkiaan me tarvitaan jotakin nyt kättä pisempää, että tämä tilanne muuttuisi meidän elämässä. Jeesuksen nimessä kiitos Herralle. Halleluja. Koska todellisesti on sillä lailla, että vain pyhä henki on se, joka voi antaa elämää. Ja pyhä henki voi tänä päivänä tässä kokouksessa sytyttää meitä.
Jos Pyhä Henki jää tulematta, kyllä se ongelmallistaisi meidän elämää. Mutta hän kun tulee, hän antaa elämän. Aivan niin kuin Johannes sanoo 10 sanookin näin, että paras ei tule muuta varten kuin tappamaan ja tuhoamaan. Minä olen tullut tuomaan elämän ja yltäkylläisyyden. Tämä on valtava sana, kun Raamattu sanoo elämän ja yltäkylläisyyden. Nyt jos sä katsot omaa elämää ihan rehellisesti, niin että et yhtään niin kuin näyttele. Me helluntalaiset ollaan semmosia, että voi, minkälaisen näyttelijä kaartin kuulee Kansallisteatterin omissa menemään. Että jos ollaan täysin vilpittömiä ja rehellisiä, ettei näytellä, niin voidaan kysyä itseltä itse kukin, onko minussa tuo yltäkylläinen elämä ja millä lailla se näkyy minun elämässä. Siis olla rehellinen, näkyvyys. Nyt jos se todetaan, että kyllä aika kehnoa on, niin tarttis tehdä jotakin. Ja se on ainut, mitä ihminen pystyy tekemään tämmöisessä tilanteessa. Eihän Jumalan hengen voitelu, humaus tule muutoin kuin sitä kautta, että sitä halutaan, kaivataan. Ja ainut tie on, se ei tule opiskelun kautta, vaikka kuinka ihminen hakeutuu opiskelemaan ja lukee se kottaraspöty päähän, niin ei tule sieltä tämä siunaus. Mulla on paras kurssi siihen taas, ja se on 3 L-kurssi. Ja se merkitsee sitä, että lumpiot likkaasti lattiin. Se on ainut, millä tämä herätys tehdään. Ihminen tunnustaa syntisyytensä, virheensä, tyhjyytensä, ongelmallisuutensa ja rukoilee, anna Jeesus anteeksi. Puhdista minut verelläsi ja anna minulle yltäkylläinen elämä. Ja kuule, kun se koskettaa, silloin se tulee. Se on siinä. Se on siinä. Kiitos Herralle, halleluja. Ja voittoja alkaa näkyä meidän elämässä. Yltäkylläinen elämä. Ja kuule, kun se tulee, se parantaa sinua. Mä katselen sellaista näkyä, jos ihmettelet sisarkin, kun mä katson sinua ja punainen sinä, niin minä näen parantavan öljyn mun sun yllä. Mä katselen käsiä, jotka ovat laskeutuneet sun yllä. Jeesus parantaa sinua tänään. Se nyt menee verisuoniin asti tämä ihana kosketus. Sinun vereesi saa kosketuksen. Ja Jeesuksen nimessä se lähtee kuule liikkeelle, voi mikä elämä virtaa, menee jalkoihin ja se menee joka puolelle. Sä tulet kokea ihmeen tässä ja nyt. Ja samalla vuotaa öljyä tähän sydämeen Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra. Herra parantaa sinua. Nyt on se koettelemus loppu. Ja pannaan piste sille. Ja minä katson, kun aurinko alkaa paistaa sun elämää. Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra. Halleluja. Monet tulee tänään parantumaan täällä. Jeesuksen nimessä. Mä tulen rukoilemaan sun puolesta ihan henkilökohtaisesti, tai me tullaan tänään, että nyt ei tarvitse vaan tässä minkään näin välissä Pyhässä Hengessä halleluja. Eli otetaan vastaan vaan. Kiitos Herralle. Eli hän on tullut tuomaan elämää. Nyt ajattelisi, kun Jeesus itse, mitä tapahtuu, jos Jeesus kävelisi tuolta niin, että me kaikki nähtäisiin. Hän ei toisi uutta evankeliumia meille, vaan hän sanoisi nämä sanat, minä olen tullut tuomaan elämää ja yltäkylläisyyden. Mitä silloin rupeisi tapahtuu meidän elämässä? Me alettais täytyy Pyhällä Hengellä. Me alettais humaltumaan, koska se on humala kokemus periaatteessa. Aivan niin kuin ajatellaan silloin, kun tuli helluntai. Mitä tapahtui, kun helluntai tuli? Tuli Jumalan tulet. Ihmiset vaipuivat tietynlaisiin hurmostilaan. Oi kerta kaikkiaan, kun tulisikin hurmos. Halleluja, hurmostila. Se oli humala tilaa. Jumalattomat tuli, niin ne sanoivat, että päissään tähän aikaan päivästä. Pietari aloitti ensimmäisen kokouksen. Oletteko ollut koskaan kokouksessa, joka on aloitettu? Ei nää ole päissä. Nää on Pyhästä Hengestä saaneet kokemuksen tänä päivänä. Ei Suomessa ole jo turha pelätä tätä. Mutta suoko Herrat, jos jotain tänään tapahtuisi. Aloittaisi, ei ole humalassa nämä. Minä kyllä haluaisin nähdä semmoisia tilanteita, vaikka joku ei tykkääkään siitä, vaikka kontaten kotia, kunhan vaan jotain
Mulla on paljon tärkeämpää se, että jotakin tapahtuu, kuin se, ettei tapahdu. Mä en ole koskaan pelännyt ylilyöntiä, koska parempi on sekin, että on lyönti, kuin ei ole lyöntiä ollenkaan. Pääasiat on lyöntejä. Halleluja, Jeesuksen nimessä. Niin siinä mielessä en pelkää ylilyöntiä tänäkään päivänä tässä kokouksessa. Pääasia on, että jonkinlainen potku tulisi. Kiitos Herralle. Halleluja. Jeesuksen nimessä. Halleluja. Nyt kun Pyhä Henki, ajatellaan mitä hän antaa meille. Maistiaisia. Ai että, maistiaisia. Minkälaisista maistiaisista on kysymys? Jumalan henki kun antaa meille maistiaisia, niin se antaa aivan uudenlaisesta voimasta, yliluonnollisesta voimasta, joka täyteydessään kuuluu tälle seuraavaan maailman aikaan. Se on se, minne me ollaan matkalla. Me ollaan jokainen matkalla taivaaseen Isän kotiin. Sieltä Jeesus, joka ylös nousi, meni sinne taivaaseen, lähetti Pyhän Hengen. Tämä Pyhä Henki kun tulee, hän antaa maistiaisia meille siitä maailmasta, johon me ollaan matkalla. Ja kuule, kun me saadaan maistiaisia, ja mitä enemmän sä saat maistiaisia maiskutella sitä hengen siunausta, sitä onnellisempi sä. Sitä onnellisemmaksi se tekee meidät. Kiitos Herralle. Halleluja. Ja joskus tuntuu, että jopa lapselliseksi tekee meidät. Kuule, kun me saadaan oikein kokea niitä siunauksia. Me ollaan vähän niin kuin pieniä lapsia. Kiitos Herralle. Mutta se on valtavaa. Se on ihana asia, kun ihminen kokee, mä oon niin onnellinen. Tässä ajassa mä oon niin onnellinen. Jeesus, sä täytät halleluja, mutta hyvyydellä, koska se on täyttä hyvyyttä. Jeesus ei anna mitään väärää. Koskaan ei tule mitään väärää Jeesukselta. Hän ei anna. Se on ihan turha pelätä, että Jeesus antaisi jotain väärää minulle. Kun minä rukoilen Pyhää Henkeä, rukoilen Jeesusta kirkastamaan itsensä ja voitelemaan minua. Se on varma, että piru on kaukana siitä tilanteesta. Väärää ei tule, kun Jeesuksen seurassa ollaan. Kiitos Herralle, että voit rohkeasti kohtaa katseesi Jeesukseen ja rukoilla, Herra, mä haluan enemmän kuin mitään muuta sun täyteyttäsi tänä päivänä. Mä haluan tuntea, kokea sun siunauksesi elämässäni tänä päivänä Jeesuksen ihanassa nimessä. Ja minä muuten näen, kun murtuu täällä. Muurit alkoi murtumaan. Antaa Jumalan hengen tulla ja osoittaa herruutensa meidän elämässä ja siunauksen meidän elämässä. Kiitos Herralle. Halleluja. Ja silloin tapahtui se, kun Raamattu sanoi, että loistakoon teidän valonne. Siis loistakoon se valo, mikä meissä on. Ja mikä valo meissä on? Jumalan hengen ihana valo. Niin kuin Matteus 4, 5 ja 14 sanoikin eteenpäin näin, että te olette maailman valo. Siis ajattelen valo. Ja mitä synkempi aikakausi on, sitä kirkkaammin loistaa Kristusvalo meissä. Sitä voimallisempi. Tuossa on hyvä esimerkki se, että tuossa ennen kuin me lähdettiin tuonne Indonesiaan silloin, siitä on 4 viikkoa, siitä on jo 2 viikkoa sitten tullaan, niin viimeinen kokous, minkä me piettiin tuolla Itaalisessa sitten Vapaakirkossa ja mentiin Xomi-autolla ja siellä on sitten edes semmoinen nuori veli, Jeremia Linnahan, hyvin innokas, palaava Herran sotilas. Ja hän on innostunut pakolaisista sitten, kun niitä on Suomeen tuloa, niin hän soitti mulle, että hei kuule, pääseekö 2 muslimia kyytiin? Mä sitä ilman muuta, että kiinni veti. Me mentiin sitten hakemaan ne 2 muslimia meidän kyytiin ja tulihan ne sieltä ja Jeremia tuli sitten siinä. Ja mehän alettiin heti sitten, aloin todistaa siitä, kerroin heille uskosta Jeesukseen ja siitä, miten minun elämä muuttui. Ja se oli jännä, kun mä oikein tunsin, kun mä kerroin uskoon tuloa, niin mä tunsin, miten voimakas oli Pyhän Hengen semmoinen virtaus. Joskus koetaan ja tunnetaan virtaus, valtavia virtauksia. Ja siinä sitten kun kerroin, miten se muutti kokonaisuutena mun elämä, kun Jeesus antoi kaikki synnit anteeksi, tuli mun elämään. Ja sitten käännyin, että haluaisitteko te pojat, että rukoillaan teidän puolesta, että antaisitte ihan elämäni Jeesukselle, että koska Jeesus vastaa rukouksia. Toinen muslimi, että kuule, kun sinä puhuit, minä jo siinä rukoilin, Jeesus tuu minun sydämeeni.
Eli nämä molemmat antoi elämänsä Jeesukselle silloin. Ei me keritty Ylöjärven kohdalle. Eli puoli matkaa vielä päästiin sitten juttelemaan sen jälkeen. Kiitos Herralle, kun hän antoi elämänsä Herralle Jeesuksen nimessä. Ei tarvinnut, kun me uhattiinkin kyllä niitä, että takaisin ei pääse. Me on nimittäin sekin otettu todesta, että pakottakaa heitä tulee. Se on lupa annettu, pakottakaa. Ja minun täytyy sanoa, että minä olen monia pakottanutkin. Ja osa on pysynytkin, joo. Jos osa on toki luopunutkin, että niitä käännynnäisiäkin on tullut tehtyä, mutta osa pysyy, kiitos Herralle, halleluja ja näin poispäin Jeesuksen nimissä. Eli te olette maailman valo. Saa valo. Vaikka se ei aina tunnu, että me ollaan valo. Joskus tuntuu, että kyllä se on enemmän myrskylytty, mitä ollaan, mutta kuitenkin Raamatun mukaan me ollaan valo. Mihinkä sä valoisi viet? Siellä on valo. Siellä on Kristuslamppu sytytettynä ja se kohtaa. Se näkyy, niin kuin nyt katsotaan täällä on valo. Ja jos sähköt sammutetaan, valo, täällä on pimeä. Nyt me olemme maailman valo, sanoo Raamattu sanoo. Ei, siis ylhäällä vuorella oleva kaupunki ei voi olla kätkössä. Eikä lamppua sytytetä ja panna pakan alle, vaan lampun jalkaan. Ja niin se loistaa kaikille huoneessa oleville. Niin loistakoon teidänkin valonne ihmisten edessä, että he näkisivät hyvät tekonne ja ylistäisivät Isänne, joka on taivaassa. Halleluja, halleluja. On se väkevä. Ja tässä se siunaus evankeliumissa piileekin on ajatella, että ihmiset voivat tulla Jumalan kaltaisiksi. Niin kuin Raamattu sanoo, se on paljon luvattu Jumalalta tulla Jumalan kaltaisiksi. Se on niin paljon luvattu, kun ajatellaan sitä sisäistä omaa elämää, niin ei me kyllä niin häppäisiä olla, mutta tämä ei olekaan meistäkin, vaan tämä on Jeesuksesta ja hänen hengestäänkin. Ainut osuus, mikä meillä on tässä evankeliumin siunauksessa, on halu tulla hänen kaltaiseksi. Halu päästää vapauteen Jumalan henki meissä, että Herra, mä haluan, että sä tulet, kiitos Herralle, halleluja. Ja silloin me opitaan vaeltaa Jeesuksen kanssa ja ajatellaan, hän on ottanut asumuksen meissä. Jeesus asuu meissä, eikä hän pysty tekemään meissä mitä haluaa. Mutta meidän pitää ylläpitää tulta. Yksi ylläpidon niin kuin mahdollisuus on se, että puhutaan kieltä. Jesus, halleluja. Silloin pidetään tulta yllä. Se roihua se tulee. Jumala on ihmeellinen. Tuolla oli mielenkiintoinen kokemus. Me nähtiin se, miten Jeesus varjelee ja suojelee. Me oltiin Indonesiassa Sumatran saarilla siellä. Ja siellä oli pari viikkoa sitä ennen Palilla Indonesiasta, niin tuo tulivuori purkautui. Se purkautui ja sai aika paljon siellä tuhoa aikaan. Ja nyt meillä oli sovittu Sumatralle Medanin kaupunkiin sinne vuorille kokous, missä tulivuori oli alkanut purkautua. Se on koko vuoden purkautunut, pössytellyt niitä tuhkaa ja laavaa ja sanoi joku, että 5 kilometrin korkeuteen jopa mennyt tuo tuhkapilvet sieltä, että se on niin voimakkaasti elänyt tämä vuori. Ja niin sitten kun ne kysyy meiltä multa, että voidaanko me tulla sinne vuorille pitää kokousta, mä sanoin, että kyllä me voidaan tulla, ettei sinne mitään. Ja sinä aamuna sitten kun me lähdettiin sinne vuorille, niin se olikin alkaa purkautua se vuori. Ja minä sanoin, että nyt naisille ei puhuta sitten yhtään mitään. Että jos naiset saa tietää, niin sotahan tässä on pystyssä. Että nyt naisille ei puhuta, tästä ei puhuta mitään muuta kuin kokouksen jälkeen. Ja niin me mentiin kaikkien suoja-aitauksia yli sinne vuorille ja 900 ihmistä paikalla. Se mistä tiedän niin tarkan luvun, niin kysyin siinä vähän ennen loppua. Paljon täällä on, niin sanoin 900. Sanoin, että jokaiselle on jaettu 900 lappua mennyt ja niitä ihmisiä tuli vielä sen jälkeen. Niin ne jakoi semmoisen lapun, millä ne saa sitten ruoka-annoksia ihmistä. Ja niitä oli mennyt siihen mennessä 900, eli niitä oli lähes 1000 sitten paikalla. Ja siinä kesken kokousta, kävin siinä, kun Hietasen Erkki vielä siinä puhuu, niin kävin siinä veskissä, kun se kokous oli sen verran pitkä, ja katselin sinne vuorille, ne sieltä lähti tulemaan.
lähti semmoinen ihan musta, semmoinen se pysäytti tulemaan sitä tuhkaa sieltä. Autot oli kun Suomessa lunta, kun niin lumenpeitos on täysin tuhkien peitossa siellä. Kesken kokouksia se lähti purkautumaan se vuori. Ja minä katselin siinä, että saa nähdä, miten näissä vielä käy, kun se tuhka tulee sieltä. Ja Jumala teki ihmeen. Niin rankka pesisä kuin ikinä olla voi, pamahti päälle. Sitä vettä tuli kuin aisaa, sitä tuli kaatamalla sitä vettä. No sehän vaikutus oli se, että kaikki nuo sähköt pamahti poikki, mikit meni poikki. Mä saa nähdä, miten pystyy jatkaa. No ei mitään. Velit oli varautunut aggregaatteihin. Silloin alkoi aggregaatit päälle. Kerta kaikkiaan kokous pidettiin, mutta piti huutaa raakasti kuule siihen mikkiin, että se vesisateen yli meni ja aggregaatin yli kuului se ääni. Ja siellä monet antoivat elämänsä Herralle sana päivänä. Se oli niin väkevä se kokous, kuule, kun Jumalan henki kuule laskeutui siihen kokoukseen ja kuule antoi kaatamalla vettä. Ja kun lähettiin sieltä, niin kun ihmeteltiin, kaikkialla kuivaa ei ole satanut. Ainoastaan meidän kokouspaikalla satanut. Täydellinen vapaus. Ne sanoi paikalliset, jos ei näin olisi tapahtunut, se olisi ollut niin vaarallinen juttu, kun me oltaisiin jouduttu siihen tuhkasateeseen, hengittämään sitä tuhkaa ja näin poispäin. Se olisi mennyt keuhkoihin joka puolella. Jumala varjeli meitä, kiitos Herralle, halleluja. Eli me saadaan vielä olla muiden uskovien ilona täällä maan päällä. Kiitos Herralle, halleluja. Eli nyt päästetään virrat vapautumaan. Pyhän hengen virrat vapautuu tänään tästä. Nyt älä paa esteitä. Älä paa minkäännäköistä estettä Jeesukselle, vaan sano, minä tahdon, tänään mä tahdon uudistumisen. Tänään mä haluan, että minua koskettaa elävä Jumala, kerta kaikkiaan niin kuin hän haluaa. Tapahtukoon Herra sun tahtosi, muista, että hän ei anna väärää. Tapahtukoon miten tahansa, kun vaan tapahtuu, kiitos Herralle, halleluja. Niin kuin hän koki voimakkaasti siellä kun se pyhä henki tuli. Keurveilla se oli. Mitä sä koet siinä silloin? Oliko pelkotilat? Joo, hyvä. Elikkä se, että amen. Että pyhä henki tulee, annetaan hänen tulla. Siinä on sellainen suoja. Valtava suoja tulee Jumalan hengeltä. Ja hän parantaa sinua. Mikä sun sairaus on, hän vastaa sun fyysisiin tarpeisiin tänään. Hän vastaa. Jumalan sana lupaa, että hän vastaa. Onko meillä varaa epäillä sitä? Toinen vaihtoehto on tietysti se, että me kyseenalaistamme sen ja sanomme, että Jumala on luvannut meille liikaa. Eihän pystykään toteuttamaan sitä. Mutta sitä me ei tuskin tehdä täällä tänään. Vaan me uskotaan siihen, sen mikä meillä on luvattu, se meille annetaan. Halleluja. Nyt mennään Herran eteen. Käydään ensin puhdistautumaan. Mennään Jeesuksen verilähtemään. En kysy, kuka tarvii puhdistusta. Mä lähden liikkeelle siitä, että kaikki täällä. Kaikki lähtee tai ei sitten kukaan. Halleluja. Jeesuksen nimessä. Nyt mennään Herran Jeesuksen nimessä. Halleluja. Isä. Jeesuksen nimessä tänä päivänä. Tässä päivähetkessä, missä me olemme olleet sinun pyhän sanasi äärellä. Herra, sinun pyhä sanasi on puhunut, opettanut meitä. Kiitos Jeesus, että sun sanasi tuoma siunaus kohdistuu meihin tänään. Ja Herra, me lähdemme oikein liikkeelle Jeesuksen nimessä tänä päivänä. Me tulemme sinun ristisi juurelle nyt, Herra. Anna kaikki syntimme meille, Jeesus, anna anteeksi. Anna kaikki pahuutemme anteeksi, Herra. Kaikki pilkka, juorulu, panettelu, kaikki anna meille anteeksi, Herra. Puhdista meidät, Herra. Kiitos, että kaikki sotatila väistyy Jeesuksen nimessä meidän sydämistä ja elämästä. Tulee rauhan tyyssiä meidän sydämiimme. Kiitos Herralle, halleluja. Herra, sinä nyt liikkuu Jeesus. Minä katselen Jeesusta, hän tulee täällä. Herra tulee tänään ilmestymään. Jeesuksen nimessä, mutta sitä ennen minä julistan täällä tänä päivänä tässä hetkessä syntejä anteeksi. Jeesuksen Kristuksen pyhässä nimessä ja maahan vuotaneessa veressä. Minä julistan sinun syntisi anteeksi tänä päivänä tässä hetkessä.
ja minkä minä päästän tänä päivänä maan päällä Jeesuksen nimessä, se on oleva päästetty taivaassa. Hallelujaa. Hengen siunaus tulvii koko ajan. Hengen voitelu tulvii. Se on voimakkaampaa painetta tulee meidän elämään nyt Jeesuksen nimessä. Hallelujaa. Oh, Jesus, vapauta kielen kannat tänä päivänä. Puhukaa kielillä Jeesuksen nimessä ja ottakaa ihme parantuminen vastaan. Hän, joka pelastaa meidät kaikesta tulevasta vihasta, ottakaa ihme parantuminen vastaan. Jeesuksen nimessä, the living Jesus, halleluja. Sinä sisar suoraan, jolloin ne kädet ylhäällä siellä. Suoraan tulee parantava voima. Herra lähes tuli sinun luoksesi. Ojentti käteensä sinun sydämesi. Sun sydämesi tarvii hoitoa. Siinä on parantava öljy tällä hetkellä Jeesuksen nimessä. Se menee sinun kehoosi nyt myöskin. Nyt otat ihme parantumisen vastaan. Minä katselen, vielä menee lahja sinun vatsaan. Jumalan henki kohtaa sua tässä ja nyt lähti raskas taakka sinun harteilta pois. Nyt kiität Jeesusta, sillä se tapahtuu tässä hetkessä. Halleluja, väkevästi pyhässä hengessä. Halleluja. Me saamme tänä päivänä nähdä Jeesuksen todellisuuden täällä. Halleluja. Sillä tuo parantava voima Jeesuksen nimessä. Halleluja. O sakapaloreva Jesus. Sinä veli siinä, joka sen sisaren vieressä istut valkopaitainen. Siellä sinä justi. Jeesus tuli sun luo. Laski käteensä sinun päälle. Parantava voima menee sun sydämeen. Sun sydämesi hoidetaan nyt. Se menee valtava lämpö, menee tähän rintakehään. Nämä puristukset ulos Jeesuksen nimessä sinussa. Tässä nyt murtu. Nyt murtu. Nyt sydän saa happea oikein annetaan sun sydämeen. Parantava kirkkaus vuotaa sinun tässä hetkessä. Jeesuksen nimessä, halleluja. Nyt on voitto, nyt näkyy voitto jo. Jeesuksen ihanassa nimessä, halleluja. Oi miten tuo taivaallinen lääkäri. Hän on taivaallinen ylilääkäri, joka on meitä varten täällä tänään. Me saamme iloita Jeesuksen läsnäolossa, halleluja. Me saamme kiittää Jeesuksen nimessä, the living Jesus, halleluja. Oh, sakabaloreva Jesus. Tämän sisarita lauloit, siinä se sininen. Suoraan lähtee koko tää raihnaista, koko rintakehä, koko tää sun yläkerta, koko tää Jeesuksen nimessä, kun nyt lähtee äärettömän raskas kuule taakka sun harteilta pois. Kipujen taakka, tuskien taakka nousee Jeesuksen harteille sinusta tällä hetkellä. Parantava voima virtaa allergioiden alueelle tänä hetkenä Jeesuksen nimessä ja nyt sinua voidellaan. Nyt tulee apu, se menee sinun kehoon, sinun olemukseesi Jeesuksen nimessä. Nyt se meni läpi Jeesuksen ihanassa nimessä, halleluja. Oh, shakapaloreba Jesus, halleluja. Voittovoimaa virtaa pyhässä hengessä tänä päivänä, halleluja. Jeesus on täydellinen vapauttaja. Jeesus on täydellinen vapauttaja. Sinä vapautat meidät sairauden kahleista tänä päivänä. Halleluja. Jeesuksen nimessä niin kuin vapautit meidät synnin kahleista. Sinä vapautat meidät sairauden kahleista myöskin. Jeesuksen nimessä aika living Jesus koko ajan virtaa parantavaa voimaa. Missä ikinä istut, anna parantava voima vaikuttaa. Se tulvii, se tulvii, se tulvii, se tulvii, se tulvii Jeesuksen nimessä. Parantava virta, kaksoisvirta virtaa tänä päivänä täällä Jeesuksen nimessä, halleluja. Se menee hermosärkyyn Jeesuksen nimessä, halleluja. Voittoja tulee nyt. Nyt on voittoja. Minä katselen näkyä, kun Jeesus ottaa kuule raihnaisuutta pois. Ihmisiltä otetaan raihnaisuutta pois Jeesuksen nimessä. Joltakin otetaan kuoleman pelko pois Jeesuksen nimessä. Pyhän hengen parantava virta virtaa tässä hetkessä, halleluja. Siellä taivas koskettaa sinun mielesi alueita Jeesuksen nimessä. Herra, sinussa on vapauttava virta. Koko ajan se tulvii, se tulvii, se tulvii, se tulvii, se tulvii Jeesuksen nimessä, halleluja. Ihmeellinen siunaus. Ihana siunaus täyttää sinun olemuksesi Jeesuksen ihanassa nimessä. O sakabaloreva Jesus, ampani wonderful Jesus, amen, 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 amen. Mutta sisarni, sinä siinä, joka viinipunainen, sinä siinä.
Nyt just Jeesus tuli sun luo ja hän sanoi, että anna sen raihnaisuuden taakka kokonaan Herralle. Se lähtee nimittäin ihan alavatsasta asti vapautuu nyt. Jeesus ottaa, nyt annat sen viedä mennessään. Herra nostaa kuule tätä raihnaisuutta ja vapauttava virta, elämän virta. Nyt lähti tulee elämän virta. Voi miten se tulee tänne ajatuksiin, mieleen, sieluun. Jumalan henki sanoo, että sulla on ollut elämässäsi hyvin paljon ongelmia, vaikeuksia, ahdistuksia. Sä oot läpikäynyt vaikeita elämän hetkiä aikoina. Pyhän hengen parantava öljy vuotaa nyt. Se vuotaa sinun sieluusi, se vuotaa ja vuotaa. Nyt lähtee. Nyt lähtee, kuule lähtee myös menneisyyden taakat. Nyt lähtee taakat, sit vapautta sä tulet kun nuoreksi tytöksi tässä hetkessä, kun Jeesus vapauttaa sinua Jeesuksen nimessä tässä hetkessä. Nyt lähti alavatsasta ne ongelmat myöskin. Jeesuksen nimessä, halleluja. Se menee jalkoihin asti, kuule mikä voima palautuu sinulle. Jeesuksen ihanassa nimessä, halleluja. Oi Herra, me ylistämme, me palvomme sinua tänä päivänä. Me palvomme sinua, annamme kaiken kunnian sinulle, Jeesus Kristus, halleluja, padaba Jesus, somebody, halleluja. Oh, sakapalodaba Jesus, somebody, halleluja. Ristuksen nimessä, Herra, me kiitämme tästä terveyden lähde virtaa koko ajan, padaba Jesus, somebody, halleluja. Oi, ihmeellinen vapauttaja, halleluja. Siellä kosketellaan silmiä tänä hetkenä, kun Jeesus koskettaa silmiä. Minä näin surumielisyyttä, minä näin itkua, erilaista itkua, ahdistusta, tuskaa, masennusta. Jeesus koskettelee silmiä tällä hetkellä ja kuivaa kyyneleitä, halleluja. Ja hän sanoo sinulle, että katso, luota minuun, minä